perjantai-ilta. Meikä oli selvinnyt jo kirjoituksilta. Sieltä suoraan tupareihin mentiin. Pohjia otettiin paljon ennen jettiin. Loppuillasta suunnattiin baaria kohti, koska jetti on jopo jupe koti. Toinen sellainen, moinen velkane. No en kyl muille ku valtiolle sori. Vilkuaika kysyt onks 2 marja pikku veli. Ja et sul dope pite tippus heti. Tuus käymään sit ku ehit. No siinä pelkästään muutama päivä vittu meni. Ku keskustasta Kanervala marssi. Tuuleks tästä farssi? Joutuuko tila ambulanssi? Mut sit kämpilläs puotiin tää tausta. Ajatteli et aletava duna jumalauta. Luin psykaa ja katsoi Maslowin tarvehierarkiaa. Joutu totee et hän oli tässäkin asiassa oikeessa. Oikeessa, sano mitä sanot. Mut tää biisi on räppämises ja vihdoinkin, viimeinkin myös minä päätin aloittaa räppämisen. Tätä halunnut jo duuna pitkä, eikä enää estä huuhaa mitkä. Kuha puuhaa lisää, vauhti päästyäni luppa pistä parastani ja räppiskenne tuppasissa. Tää nuori räppäri 20V Joen suusta. Räppiura vast nyt ees ja olvi suussa. Kielsi tän kutsumuksen kauan iteltäni olisi asias vääräs moni muussa. Nyt kun taustojen tekijäkin löytyy, ei voinut enää paeta, vaan oli aika nöyrtyy. Tää on sitä mitä rakkaasta tehdä, jos itsensä kieltäni henkisesti köyhtyy. Muistakaa et tää on vasta eka kappale ikinä. Aluks näitä epelisen mikitä ja tilitä. Kaiken oleellisen nuoren jupe elämästä radoille mä ripitän. Luin psykaa ja katsoi Maslowin tarvehierarkiaa. Joutu totee et hän oli tässäkin asiassa oikeessa. Oikeessa, sano mitä sanot. Mut tää biisi on räppämises ja vihdoinkin, viimeinkin myös minä päätin aloittaa räppämisen. Luin psykaa ja katsoi Maslowin tarvehierarkiaa. Joutu totee et hän oli tässäkin asiassa oikeessa. Oikeessa, sano mitä sanot. Mut tää biisi on räppämises ja vihdoinkin, viimeinkin myös minä päätin aloittaa räppämisen. Se on nuori jupe, a.k.a. Juoppo Jupe, a.k.a. Marja Mei. Mitä suunnittelit tekevää, sen mä jo tein.